vähän vaikeampaa ja tällä hetkellä näyttää, että McLaren on mennyt rinnalle ja tullut myöskin ohi, mutta katsotaan kuinka käy tässä kilpailussa. Ron Dennisin ilme on niin ikään keskittynyt, kun lähtövalot yksi kerrallaan jo syttyvät ja sitten lähdetään matkaan. Hamilton, Alonso, Massa, Räikkönen, kaksi ensimmäistä riviä. Kimi siellä kuvaudun vasemmassa reunassa. Kimi lähtee liikkeelle. Katsotaan millaisen startin Kimi sieltä saa. Heikki ahdistelee Kimiä heti sitten sieltä takaa, eli noista keltaisista kameroista tunnistaa niin Heikin kuin Kiminkin. Heidfeld pystyy siinä nähdäkseni aika hyvin haastamaan. Kimi jää sekä Heidfeldille että Kovalaiselle tuohon ensimmäiseen mutkaan tultaessa. Kovalainen nousee Kimin ohi. Sieltä on mielestäni Fisikella myöskin tehnyt hyvää työtä, kun keltaiset liput myöskin ylhäällä heti. Hamiltonin johdossa tullaan, Massa pitää tuon kolmannen paikkansa, samoin Alonso kakkospaikan, mutta Kimi putoaa tuossa lähdössään kuudenneksi. Tämäkin kieltämättä viittaisi siihen, että vaikka Kimi sai vähän huonon lähdön, niin autossa lienee polttoainetta jonkin verran enemmän. Kimi ei selvästikään halunnut riskeerata tuohon ensimmäiseen mutkaan tullessa yhtään mitään. Kovalaiselta puolestaan loistava startti. Heikki on viidentenä, kun tullaan ensimmäiseen mutkaan. Nyt olisi hyvä nähdä nuo keltaisten lippujen syyt. Nimittäin siellä on lippu ylhäällä ja kuitenkin letka aika siisti näköisesti sieltä kurvaa. Ja tässä on sitten syy, Ralf Schumacher. Ilmeisesti hänen autonsa hyytyy tuohon ruudukkoon ja miehen kilpailu päättyy sitten siihen, kun tullaan ensimmäisen kierroksen loppuun. Ja nyt sitten vielä kysyisin kyllä sellaisen, kun nähdään tuo hidastus mielelläni, katsoisin uudestaan Lewis Hamiltonin startin. Nimittäin siinä vähän...